vastaan numerolla 16. Yhdysvaltain parin vetää todella hyvin. Nouseeko mies sieltä ihan omin jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten Lemmissä sellaatio. Tämä on kuule tämmönen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole mennyt kuin puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva estelee erittäin hyvästi. Ja aikaa menee vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Storey. Hän kerran Storey. Nyt katsotaan, nyt tulee kovaa aika. Siinä on kyllä jälkipäällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Ja kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Voi että sanoisin minä, että Oi. Sihdillä ohjasi Apu viimeisen kuivaistia äärettömän ihanasti tulee. Nyt on dramatiikka, varma kärkiaika menee. Kisat on vähän tämmöisiä. Annetaanko